Saamme enemmän aikaiseksi. Koska kun on mennyt siellä käydä katsoa, kun pupu on tullut takapihalle ottaa ruokaa. Sitten muissa kaverilla lautaset sieltä pöydältä tonne keittiöön ja milläkin muissa tuon jogurttikopista viedä, kun on lopettanut ruokaa. Nyt meitä kuitenkin viihdyttää ihan mieletön duo. Nimittäin Ela ja Paula, Paula ja Ela! Ela, Paula ja... Elastinen ja Paula. Se Vesala Paula. Mikä nyt onkaan? Koivuniemi. Jos sinä Paula tänään lähtee. Se kuuluisi oikeesti kyllä tänään lähtee. Tämä on joku pyyhky. Tänään lähtee. Aivan mikä se laulun tilaa. No, tuo laula Koivuniemi. Tänään lähtee, on pakko tanssi, kun tää biitti soi. Mamat juhlii, meitä ei mikään pidätellä voi. Hyvältä näyttää, lattia tunnos, ja DJ:llä se kunnos. Kuulia pidejä, ei saa sinne nuo reppien heti meissään. Ja kun meitsi pääsee vauhtiin, se pailainen täysin nauttii. Me ei poistuta parketilta, tänään lähtee iso ilta. Tää on Päivin huone. Tämä on missä Maailman nuupeen kuvaat. no. Tää on Päivin. Kuvaa. Arvoisat kuulijat, hän on suomalaisen musiikin kuningatar, Paula Koivuniemi. Sydäntämesi myös Sami Hedberg. Sami Hedberg! Sami Hedberg pilaa tämän koko laulun. Ei pilaa. Miten se teki? Hyvä. Täytyy jaksaa. Tuo saa minä täysin. Laulua. En tällaista kuin Vapras, Sorlaksi ja Kyöreton, niin sitten on halli täynnä. Kun Lapras, Hypnä ja kaikki parhaat. 3 parasta. Jaksaa, polkee, jaksaa. Polkee, jaksaa. Arvaa minkä mä haluaisin meidän kouluun ehtoon. Sami. Siis Sami Hedberg. Se oli muuten hyvä rehtori. Se siinä Jyk-maratonissa. Sami huutaa siellä kentällä. Arva. Jaksaa. Se olisi hyvä liikunnan ope. Opettaisi meille juoksua. Musiikin opettaja. Joo, rapid rehtoriksi. Siikki.